Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa taas Postapoklyptikan Mäyhemin pariin. Muistakohan mä nimen oikein. Katsotaanpas näitä asetuksia vähän saman tien. Settings, audio ja... Mä kyllä se vaihoin nauhoitusohjelma, että mä pystyn... No, tuo in-game musiikki, annetaanpas näin olla noin, niin minulla on kumminkin nyt DX-tori käytössä, että minä pystyn säätämään erikseen puheääneni. Joka on erinomaista, kun nauhoitan kahta audiokanavaa, niin saan oman puheääneni kovemmalle sitten tästä. Niin, otetaan vielä singlejä tällä kertaa. Otetaan taas Anglaria ja otetaan nelivärvästöstä nimeksi taas. Ja otetaan vielä easyä, niin päästään vielä vähän harjoittelemaan. Otetaan taas random esille. Ja random räkkiä. Lähdetään vähän rälläämään taas kerran. Posta kylkemään mäyhemissä. Ja katsotaan miten menee. Ahitetaanko römu edes nytkin voitettas. Sitten voitaisiin ensi kerralla vaihtaa vaikka vähän vaikeus astetta mediumille. Ja katsotaan mitä se sillä menee. Tai sitten lähdetään ihan online peleihin. Ja toivotaan että sillä pääsee pelaamaan ihan random porukan kanssa. Kyseessähän Postapolyktik Mäyhem. Jälleen kerran. Painetaanpas sprint screenia, niin mä saan tänne mun välilehteni tosta kuvan kaappauksen. No niin. Loading. It's a loading time. Oikeesti. Tää tekee jo varmaan omaa latausennätystä. Eihän tää viimeks näin kavalla ladannutkään. No. Noniin. Juhu, jumit itse. Juhu. Pitäisi jumahtaa. Jotain tapahtuu, mutta mäpäs palaan, otanpa uusiksi tää. No, sehän lähti saman tien ne nauhoitukset kääntinkö. Tai kisa kääntinkö lopetin ton nauhoituksen. Resume game, meillä on joku iso bussi. Toivottavasti tää on nyt jonkunlainen auto. No niin, shifti tään. Okei. Älkää veikö kaikki. No tietenkin te veitte. Ai et, siinä tulee killet nukloidi. Oho, miten mä ton nukloidi onnistuin vähän kuin tappamaan. Hienoa minä. Oi, purkulun näitä törmäilyesteitä ja... Jos toi, mihin toi vie? Mä en oo tässä määtellä nyt. Varmaan parikin jaksoa tätä nauhoittelen ja katsotaan miten menee. Tää on tämmönen mukava rallipeli tälleen nauhoitella teille ja... No niin, mä haluun punaisen. Scorch, kultaseni, älä se on noin julma. Peli on julmaa ja taistelupitoista. Randomi, tynnyri. Mitä helkutti, heittikö se oikeesti flamingoja? Nyt menee melko flamingoksi, tätä on kunnon matkalauta räjähtävillä flamingoja. Jolla viimeisenä... Oho, tähän lentää. Katsokaa. I have a flying matkailuauto. Lentävä matkailuauto. No niin. Wow, dude. Oi, että nää fysiikkamallinnukset tässä ovat ihan koomiset. No niin, sieltä killet nukloidi. Ja sitten taas vähän pommiin peliin ja... Oh, no, ei mun tota pitänyt tehdä, mutta... Jet, me nousimme ensimmäiseksi hienosti tässä. Killet fuss, että noita killejä tulee, tai siis tappoi. Mitä ihmettä, nyt meni väärälle kielellekin. Sekaisin menee tässä pelatessa jo. Tämähän on vakavaa nelisekoa. Mä oot muuten yllättävän pitkiä ratoja. Ja sieltä tuli randomi pistetä vähän poille ylläri peliin. Noin. Uutta tulee jyrkkä käännös. Iso auto, mutta oh, wow, sehän oli jyrkempi miltä näytti. No niin, sieltä vähän sinistä peliin ja... Sinistä tynnyri peliin ja sieltä voisi ottaa vähän randomitkin. Pistetään nyt vähän niille poille kampetta sinne vähän. Just selvittiin tosta hypystä, hienoa. Pistetään vähän pommeja. Kill the tower. Tai tower. Wow, siinä oli käännös.
No niin, sillä menee. No niin, saatiin poika pelisteessä hetkellisesti. Kuusi tappoa, sieltä tulee Scorchi tapoilla perässä. Onko tässä joku maksimitapot? Noin, vähän ylläri poille peli. Noin. Sinne niin. Ahaa, porukkaa tippuu. Kahdeksan tappoa ja ensimmäisenä kierrokselta. Meillä on nyt toinen kierros. Ei oo menossa, eka kierros. Wow. Noni, nyt me jätin tietenkin jumiin johonkin tällaisen. Noin. Wow, joku vähän lensi ylitse sieltä. Yritti murhata minut. Tiputtiin neljänneksi ton pienen ongelman takia. Vaihti ulos. Ollaan noustu toiseksi. Ensimmäisenä taas. Noin, tähän rupeaa peli etenee taas. Kunnolla menee ja kisataan. Pistetään vähän pommia tielle ja... Noilta. Oho, ne meni kyllä ihan hukka teille. Noin. Killet fussi. Tappoja tulee. 10 tappoa jo. Rupeaa ihan hauskaa tällainen autopelaaminen. Varsinkin kun tämä ovat näin yksinkertaisia kisoja. Minä ainakin nautin tällaista yksinkertaisesta pelistä. Loppujen lopuksi tässä ei ole mitään muuta tehtävää kuin tiputtaa vastustaja. Hei, kokeillapas tätä reittiä välillä. Vähän vaihtelua. Ihan vaan vaihtelun vuoksi. Voi olla pitempi reitti, mutta mikä sillä on väliä? Ihan hauskahan tässä vaan pidetään. Oho! Aika loppuu. Me ei pelatakaan läppejä vaan aikaa vastaan. Hyvä minä. Noin. You won, of course. Tietenkin minä voitin. Joo, ja siinä olisi ollut tämä kisa ja me saatiin 11 000 pointsia, 12 tappoa. Se on näköjään 1000 pointsia per tappo. Errin hetkinen, ei tää ole ihan 1000. Mä saan 12 tappoa, yksi kuolema itse tuli, niin tietenkinhän sitten taas tulee yksi miinuksia. No niin, mutta jatketaan seuraavassa osassa. Bye.